Jääkiekko. Jumalten laji. Kun musta lätkä kolahtaa valkeaan jäähän, aika pysähtyy. Ympäröivä maailma unohtuu. Satakunnan derbi. Kahden ikonisen seuran välienselvittely. 7 vuosikymmentä. Yli 250 pelattua ottelua. Satoja tuhansia katsojia. Lukematon määrä maaleja, hurraa huutoja ja itkun parahduksia. Legendaarisia hetkiä ja unohtumattomia tarinoita. Ensi talvena koittaa paluu juurille. Silloin katsomot hehkuvat punaisen ja sinisen väreissä. Ja Satakunta saa vastauksen ikiaikaiseen kysymykseen. Rauma vai Pori? Ässät vai Lukko? Lähdetäänkö ulos katto? Todellakin.